jumalista sä pääset putmasemaan aika tehokkaasti. Elää tule! Hei ja tervetuloa takaisin Resident Evil 7 pariin. Minä olen Jusa ja mä oon nyt eksynyt tällaiseen kellariviritelmään, jossa on jotain mustaa mönjää pitkin seiniä ja pahitahan siinä on, että se musta mönjä tuntuu lähteä kävelevä aika hieseen tahtiin. Mutta ei se mitään, meillä on nyt oikeat työkalut tähän hommiin. Jos jotain näistä on, elukoista on oppinut, on se, että ilmeisesti niitä on erilaisia, pari erilaista. Pienemmät puutuu pari laakia, kolme laakia päähän ja isommat kaverit, vähän erikoisemmat, erilaisemmat, sellainen jolla on kynsiviritelmä, niin se vaatii mähän olisin auen ton reitinkin. Joo, niin. Ne isommat kaverit ottaa vähän enemmän iskua. Jos sillä on sellainen jäätävä kynsiversio muodostelma, niin se tuottaa ongelmaa. Silloin täytyy olla tarkkana ja varmaan haulikko olisi parempi väline siihen. Alright, eihän mulla ole tietenkään noita. Otetaan tosta ja käytetään noin saman tien, niin tulee tää nähtyä, miten tää toimii. Elikäs. Mä näen niinkun herkut. Hei, siellähän on. Ei! Mun täytyy varmaan toi krautsi jossain vaiheessa vaihtaa C-stä kontrolliin, koska aina kun yrittää mennä kyykkyyn, niin toi oikeesti lotraa tolla healttitavaroilla. Vaikka niitä nyt tulee aika paljon välineitä noiden tekemiseen, niin toi nyt ihan kannattavaa olisi kaikkea kylvää pois. Mikäs tuolla on? Tavaraa näkyy riittävän niinku joka puolella. Gunpowderi sopii mulle toi. Ja. Tää nyt vaikuttais ainulta reviltä, mihinkä seuraavaksi pitäis mennä. Siellä olisi jotain tuolla vadissa. Lisää luotia. Hou. Näkikö se, mut tietääks se? Kyllä se, sehän on jo täällä. Joo. Jaa, teillä on tollasia kykyjä, että niinku raajat venyy. Se olisi ihan hyvä ollut tietää aiemmin. Mä oon yrittänyt monta kertaa juosta vaan karkuun. Niin, sä kurotat mut kiinni. Anteeks. Hemmettikö te tavaran paljotta? Tehäs lisää luoteja. Saadaan kemfluidi. Hetkinen. Joo, sehän kuulosti just tasan siltä, että sieltä tulee. Joo. Se pääs vähän yllättämään. Mä en usko, että joo, katsotaas mitäs tän oven takana sitten on. Ai! Jumala, että kun nää. Onks sä joku erikoistapaus vai? Sä olit joku vahvempi versio. Hyvä, että sä olit pirun hidassa. Sulla oli täydellinen paikka yllättää. Onks sulla kaveri siinä? Tää pitää sellaista, miten liittää moottori, että mä en kuule, jos täällä joku luikertelee. Sieltähän tulee seuraava.
taas! Tulkaa nyt vaan kun kerran säikyttelette tuolle. Juu, ei nyt noin kovaa tarvit tulla. Mikä ihme? Ei. Täytyykö mun oikeesti alkaa haulikkoa käyttää tuhlaan noihin pikkukavereihin? Nää on selkeesti jotain. Niinku pitäis olla ne ensimmäiset, joo, satut sieltä. Ensimmäiset viholliset. Moi! Ensimmäiset myös, jotka ei pitäis tuutta hirveesti ongelmaa, mutta kun tuntuu kestävä. Sä kierit sieltä ulos, tuu vaan lähelle, niin mä sanon mielipiteeni suoraan päin näköä. Oliko muita? Mä yllättävän rohkeeksi vetää, kun on haulikko kädessä. Ei tarvi enää kikkailla noiden kanssa. Tosin haulikko mulla on niin rajallisesti panoksia, että mä mieluusti haluaisin käyttää sitä pistoolia ja himmailla vähän sen kanssa. Jos on se varmaan parempi yrittää pärjätä tällä, kun kuitenkin... Hetkinen, niin siinähän oli... Siinä oli se koiran pää. Hep! I was gonna be your father. Now she says he will be her father. Anteeks, mitä? No. I will find him. And I will make him suffer. Ja miten sä oot tänne päässyt ja mitä sä selität? You my friend. Ah, sillä on se poliisi siinä seinille teivattuna. Joo. Oi, nyt löytyi useita. Ehkä tää peli suosittelee mulle, että kun kerran haulikko oot löytynyt, niin käytä sitä. Tässä panoksia. Hyvä tollanen kova pamahdus aina silloin tällöin, niin täällä on varuilla. Okei, sitten löytyy tällainen areenatyylinen pätkä. Mikähän siellä on ollut leikkausoperaatio päällä. Toivottavasti kaikki hyötyy irti. Tonne mä kuitenkin joka tapauksessa varmaan tuun päätymään tavalla tai toisella ne. Joo. Tää on se kaveri, jolta pistettiin päätä, päänmuoto uusiksi. Kovasti se rihmasto käy käsiksi. Onks täällä mitään? On täällä jotain. Siellä oli tollainen. Pystyks mä näistä? Mä ainakin tollasen ja... Completely restores health. En ihan noin vahvaa varmaan tarvitsis, mutta olisi se varmaan hyvä olla. Katotaan, mä hetken aikaa tutkin tätä paikkaa ja jos näyttää siltä, että oikeesti onko se elossa vai onko sulla... Niin, sillä on joku antanut vauhtia. Toi on ansa. Sen verran voin sanoa, että toi on ihan puhas ansa, tuo. Siihen mun on varmaan mentävä, mutta niinku, come on. Käärmeovi. Ja tää veis sinne toiselle puolelle, joo. Ha, ruutia. Tähän käy itseasiassa voi olla mainiosta, voiks mä... Kumpihan mä tarvitsisin itse asiassa, panoksia vai... Kyllä mä varmaan tarvitsen panoksia enemmän, mulla on kuitenkin kolme noita ja... Se
pitäis pärjätä ihan hyvin sillä. Jos se nyt on taas sama kirves heilunta, mitä Ansa odottaa tässä. Jop, sieltä se tuli sama käsi uudestaan. Ai. Joo, sitten otetaan etäisyyttä samoin. Sehän tulee itse asiassa aika nopeasti. Toimiks tää? Toimii tämä. Ui. Polvista. Mikä siinä välähti? Sinne hyllyssä jotain. Toi näyttää siltä, että se vaatii vähän rankemmat otteet. Mikä oli tuo ilme, millä sä katsoit mua? Otatko sen moottorisahan sit saaks? Mikä siellä takana oli? Mikä tuo on? Joo, sulla on joku. Saanko mä ton? Kyllä mä varmaan saan sen. Mä otin sen. Tämähän kävi jänneks sä päättely. Molemmat jotkut moottorisahat. Sulla on vaan tällainen custom malli. Ouch. Teepäs nyt joku syöttöliike, että mä pääsen yllättää selkää tai jotain, koska nyt on aika... Siellä tarttu suoraan kiinni. Näin, siihen uppoaa se. Mä en voikaan enää väistellä tuon kanssa. Pääsin pois. Käytä sitä aidetta. Hops. Ota sää tuosta. Kovasti se vaan torjuu. Tää menikin melkoiseksi miekkailuksi näiden kanssa. Kolme siskuja siitä! Ei jumalista, sä pääset putmasemaan aika tehokkaasti. Enää tulee! Joo, vähän siltä vaikuttaa. Noin, ja siihen uppoa. Ja sinne mennä. Täytyy olla haasteisesti. Ja noin. Hei! Hetken näytti, niin kuin se olisi kasvot ollut tai... Hou. Vieläkö se tulee? Ei nyt sentään. Mäkin mietin, että... Luulis tuon riittämään ja... Nimenomaan. Täällä mistään. Ei siitä ovesta ei pääse. Ja toi kyllä kelpaa toi healthi. Oliks tässä hyllyssä jotain? Se välähti viimeksi vai oliks se moottorissa, mitä oli tarkoitus ottaa? Vissi jo. Alright. Se on merkattu siihen malliin, että siitä varmaan pääsee. Tää on aika jeesä tää moottorissa, että... Tosin, jos sillä metallia sahaa, niin... Tää varmaan hajoaa tähän.
Ja niinku tuommoista tappelua ja... Joo, selkeesti. Selkeesti. Okei. Okay. Joo. Mä sain sen koiran pään sieltä ja... Ja seuraava askel olisi varmaan suunnata sitten pihalle. Äkkiseltään en muistas mitään muita paikkoja, mitä tässä niinku ois, missä pitäisi käydä. Mä lätisin siihen, mä otan koko aika, että tosta niinku pullattaa uusi kaveri jostain pihalle. Mut jos mä juksen rivakasti, niin ehkä mä pääsen sinne. Hep. Go tell Aunt Rhody. Everybody's dead. Onks tää se ruoankeittäjä, joka Miaa seurasi? Ei, se on tää sama vanha rouva. Hei! Mikä meininki? Hyvin jaksaa vielä. Haa, joo. Mä voisin jälleen kerran inventorit pyöräyttää läpi ja on kyllä toi itse asiassa ihan hirveen suurta projektia taida ollakka. Mä ton heitän pois ja ootan, että löydän kemikaalifluidit uudet jostain ja tallennetaan. Noin! Ja sitten jatkuu. Elikkä seuraavana tavoitteena olisi päästä ilmeisesti pihalle täältä. Rouvava sallii, kiitos. Onks mulla... Mulla on HP:t vähän tollaset tilanteessa. Otetaan nyt varman päälle. Ha! Miten? Mihin? Alright. Ei se mitään, se pääs noin suitikasta pyörätuolenkaan karkuun. Tää ovi pitäis avuta tällä. Piti avuta tällä. Pitääks sitä työntää erikseen? Täytyy sitä työntää erikseen. Alright. Mihinkähän seuraavaksi sitten? Kartta ei ihan hirveesti anna myöten, mutta... Käydään nyt tää kuisti läpi. Siellä on. Yrtti oli siellä ja gunpowderi. Okei, kyllähän näitä alkaa sitten taas kertymään lisää. Katsotaas mitä tässä pihalla on. Siinä on jonkinlaisten toi asuntovaunu. Ehkä sinne pitäisi mennä, kun se on tolleen valaistu erityisesti. Tosin toisen vasta on houkutteleva olon, että... Haloja. Ha. Musiikki vaihtu. Tää on uusi turvatila. Antiikki kolikko. My body's feeling weirder and weirder. Soon I'll become like mom and dad. It's all her fault. Should I run? No, I can't. I'm dead if she finds out. Ha. That woman she was with, Mia. She knows something. If I had the serum, I could cure myself. I have to find out more. Alright. Tää alkaa juoni muotoutua pikkuhiljaa. Tää on se sama kuva, mikä... It's too late for them. Puhutaanko tässä koko perheestä vai niinku nimenomaan näistä lapsista? Mulla ei oo sinne mitään uutta kasettia laittaa. Mikäs tää on? Mitä siellä lukee? A lot of kickback and a lot of stopping power. No niinhän siellä luki. Tota noin.
Meneekö tota... Aa, näillä... Alright, niin jos näillä kolikoilla pitäis... Noi ostaa tollaset. Kyllä toi pistooli kelpais tietty. Joo, otetaan uudestaan. Oliks täällä mitään? Ei, mä katsoin, että se ovessa olisi ollut jotain, kun toi kuva puski sieltä läpi. Mikäs siinä on? Stabilizer. Lataussspeedi kasvaisi. Sekin olisi kyllä ihan jees. Steroideja. Ja niitä kyllä voi olla, että tää kaveri tarttis. Saisi maksimi HP:tä lisää. Mulla kyllä pitäisi olla kolikoita riittävästi. Oho, oho. Zoen rinssikat mahdollisesti. Save-paikka ja... Mikäs siellä? Rikkinäinen käsiase. Mitäs mä sillä teen? Voi pitäis... Onko se tarkoitus vaihtaa tonne? Aivan, niin se on rikki ja sen pystyy korjaamaan. Tarkoittaako se, että mä saan paremman pistolin, useamman pistolin? Vai mitä? Laitetaan vähän näin, otetaan. Vai olisi näitä kolikoita ihan hyvin? Mä vähän houkuttelis tämä lisä HP. Kyllä mä tajan työntää sinne. Sen verran, että mä saan ton. Se on kuitenkin sellainen, mistä on niin kuin hyötyä about kaikkeen. Panoksia noita, niitä tarvitsee, se on ihan fakta. Mutta... Maksimi HP, mä kestän enemmän iskua, pystyn säästämään noita mun health-juttuja pidempään. Tää menee käyttöön nyt. Joo, maksimi health kasvoi. Erinomaista. Pistäis kolikot takas. Harmitsi, yksi kolikko tuli sinne jo laitettu, mutta kyllä mä senkin varmaan jossain vaiheessa sieltä haluaisin. Mennään nyt tällä setupilla ja tallennetaan. Alright, elikkäs. Vielä hetki ehditään pyörähtää tossa. Tai kuunnella puhelu. Halo. Kuka siellä? You made it. Yes. You're the first I've ever seen make it this far. So what is it you need me to do? Is it gonna help me get out of here? Yes. Now listen carefully, Ethan. Kuunnella. My family and I. Our bodies are contaminated. Joo. I can't leave the property unless I get it out. And the same goes for Mia. Is there a way to get it out? We need the serum. Serum. Get you clear whatever this stuff is out of the body. As long as you're not too far gone. All right. So where is it? If I knew where one was, I'd already be long gone. But I have a feeling my mother has hidden some inside the old house somewhere. So if we get this thing, I can help Mia and we can get out of here? Right. And so can I. The old house is near the water. You can't miss it. All right. I just hope you can handle my mother. Your mother? Be careful. They'll be looking for you. Selkeät vinkit, että rouva on sitten seuraavaksi vuorossa. No joo, ei se mitään. Sen puhelu kesti sen verran, että tähän onkin varmaan sitten hyvä lopetella. Ei mitään. Valtavat kiitokset katsomisesta. Muistakaa jättää kommenttia, peukkuja ja subia. Me näemme seuraavassa Resident Evil 7 jaksossa. Morjens!